Mä kattelin Pippe Play. Siis sori kun mä tuossa heti alussa sanoin, että mä kattelin Pippe Play, mutta mä en huomannut, että se alkoi. Siinä on nopeasti kuvaamaan, kun siinä joskus kestää vähän. Niin. Mutta mulla tässä videossa vaan niinku, ei ollut tarkoituksena pelannut Slitherpistä, joten nyt tästä pelaan, koska niinku mä en tiedä mitä muuta mitä selittäisin teille. Niin meni kuolemaan. Mutta se nyt ei ollut olennainen asia, vaan asia on se, ja tämä asia koskee Pokemon Gota. Eli jos teitä ei kiinnosta Pokemon Go, niin te ei tarvitse katsoa tätä, mutta kannattaa katsoa tää, koska tää koskee nimittäin siinä Pokemon Gota, koska mä jotenkin menin eilen, menin kuitenkin poistamaan Pokemon Go'n. Mä en tiedä miten se on mahdollista, että mä vahingossa, oikeasti vahingossa, menin poistamaan Pokemon Go'n. No, eihän siinä mitään, mutta se on ihan fine, jos mä oon kirjoittanut mun sillä Pokemon Trainer Clubilla, mutta kun mä oon kirjoittanut Google-tilille, niin mä ajattelin, että okei, kun mä säikän siinä, että meni poistamassa Pokemon Go'n, mä olin silleen, no ei saa haittaa, koska mä pääsen mun Google-tilille ja kosti takaisin. No, arvatkaas mitä, mä en päässyt. Nimittäin jotenkin siinä on jotenkin käynyt silleen, että niin se nyt on muuttunut. Eli kun on luonut Google-tilille, se on poistanut sen Pokemon Go'n, niin enää ikinä pysty sillä, niinku, ainakaan niinku, mitä mä nyt ymmärrän, niin mä en pysty pelaamaan Pokemon Go sillä mun Google-tilillä enää ikinä. Tää on käynyt tällä hetkellä. Eli jos sä tiedät, koska niinku mä nyt selitän tätä hyvin tälleen sekalaisesti, mä toivon, että ymmärrätte, mutta kun mä ite en oikeesti osaa tätä selittää sillä, että, mutta mä toivon, että ymmärrätte, niin sitten mä niin mä en pääse siihen Google-tilillä ja pysty kirjautumaan Pokemon Go'hun. Mä en tiedä miten se on mahdollisuus, että miksi ne Pokemon Go-tyypit on tehnyt tämmöisen jutun, että jos poistaa Pokemon Go, niin enää Google-tilillä ei pääse siihen. Niin, no sitten niinku, mä kokeilin sitä kanssa, että luoda sillä Pokemon Trainer Clubilla sen tilin. Koska mä niinku ite en oo sillä niinku luonut tiliä sillä Pokemon Trainer Clubilla, niin mä en tiedä mitä se tehdään. Joten mä soitin mun kaverille. Sitten mun kaveri sillä neuvoi mua. Sitten kun siinä tuli semmonen, piti kirjoittaa sen syntymäpäivän aikaa ja vaikka mitään niinku, piti kirjoittaa kans, piti kertoa siihen niin syntymäaikaisesti sähköpostiosoitteen, kirjoitin ne. Sitten se sähköpostiin tuli semmoinen linkki, mistä olisi pystynyt jotenkin päästä luomaan sen tunnuksen. No, kun mä panin sen linkistä, niin se vei siihen samaan juttuun. Eli niin kuin siihen samaan, että piti kertoa syntymäpäivä aika uudestaan, sähköposti uudestaan. Mä en tiedä mitä se on mahdollista. Ja eli se niin kuin väittää vähän, kun se Pokemon mukaan se ottaa se juttu, että niin kuoleman. No, niin se vähän kuin se Pokemon Go tai se vähän kuin väittäisi, että mä en pääse niin kuin luomaan uutta privaakypoliisy-tiliä. Ja niin kuin mä en pysty luomaan uutta tiliä, mä en tiedä minkä takia. Mä en pysty vaan niin kuin luomaan. Ja jos niin kuin mun pitää luoda uusi tili, niin mun harmittaa tätä ihan sikana. Jos mietit, että enks mä oikeesti mukaan itkenyt. Kyllä, mä tunnustan, mä oon itkenyt, mutta mä nyt tässä videolla en itke, koska niinku mun se on vähän tyhmää, tai niinku ei se haittaa, että jos joku itkee videolla, mutta mä nyt en aio tässä videolla itkeä, ettei tää niinku se vaan että te kuuntelette vaan mun itkuu tässä, kun mä vaan itken tässä, niin mun mielestä siinä ei ole mitään niinku kivaa, että te kuuntelette vaan mun itkua ja mun selitystä, josta ei saa mitään selvää, niin. Ja koska mä itken, niin mun selityksestä ei silloin saisi selvää, joten mä nyt tässä yritän ainakin olla itkemättä. Multa loppuu ihan kännykästä akku. Mut joo, toivottavasti te ymmärsitte tästä videosta jotain. Painakaa peukkuu. Ja jakakaa teidän kaverille, jos tiedätte, että teidän kaveri osaa auttaa mua. Jos ei osaatte auttaa mua, niin kommentoikaa alas, että mitä mun pitäisi tehdä, koska mä yhtään en tiedä, mitä mun pitäisi tehdä. Ja tässä kohtaa pistäkää teidän toi kännykän kirkkaus ihan täsmälleen, koska tää näyttää ainakin näyttää tässä aika pimeältä. Mulla on vaan 5% akkuu. Mulla on kuvattu, että kun mulla oli 10% akkuu, että ei ollut järkeä kyllä. Tai niin kuin mulla oli 8%, ei ollut siinä mitään järkeä, mutta kuitenkin tyhmänä aloin kuvaamaan. Joten joo, toivottavasti ymmärsitte jotain mun selityksestä. Näin sitten seuraavan videon parissa. Se olisi moikka!